kasvaa. Rita on paennut. Kokoa pelastusryhmä rohkeista nuorista. Jason, se on sun vuoro. Aika kiivetä ylös saakka. Sä pystyt siihen, Jason. Jatka vaan. Hyvin menee, Jason. Jason, ole varovainen. Jos otteesi lipsuvat, loukata itsesi. Lopeta. Älä hermostuta sitä. Hermostuta? Mä en ikinä hermostu kiivetessäni. Sinun pitäisi. Menen tuonne. Siellä pysytään lattialla. Kokeilisit säkin. Oot sä tosissas? Mua sä et saa ikinä kiipeämään noin korkealle. Nähdään. Edellä näyttää olevan korkean paikan kammo. Joo, Billy! Keskusaivo! Mitä jätkä? Hei! Oikeastaan minulla on jänniä uutisia. Tein huomattavan läpimurron siinä aaltofunktion intervallia koskevassa... Billy, varpa päätäs! Tosi jees. Teidän pitäis pyrkiä sirkukseen. Nää. Sirkukseen ei oteta valepellejä. Valepellejä? Hyvä vitsi! Hirveen hauska. Miks ette ryömi takaisin sinne liejuunne, mistä tulittekin? Jopas murjas. Varsinkin apinamiehen. Kaverin suusta. Niinkö? No mä ainakin pääsen ihan ylös asti. Hei! Vihjat sä, ettei mulla pysty siihen. Joo, niinhän sä luet, joo. Väistys vähän. Mä näytän, miten se tehdään. Osaat sä varmasti kiivetä köyttä? Miks sä mua luulet? Tyhmäks? Tiedäthän sanonnan. Ota köydestä vaan. Kiipee! Vai sillä lailla, Balk? Tällä kertaa sä todella näytit meille. Joo. Sanois muuta. Power Rangerit katuvat vielä, että rupesivat rettelöimään kanssani. Vangitsen ne aikapoimuun, kuten Zordoninkin. Ja sen jälkeen maailma on yksinomaan minun. Katsokaas, sain vihdoin valmiiksi kapeasäden lähettimen, joka pystyy aaltofunktioon pidemmällä intervallilla. No, ettekö ole innoissanne? No, olisinhan minä, jos ymmärtäisin, mitä sanoo. Hän on keksinyt mikroaaloilla toimivan viestintälaitteen. Aivan! Näettekös, nyt meillä on yhteys Zordonin ja Alfaan komentokeskukseen. Tämähän on morfastista. Ne reagoivat kosketukseen ja sitä seuraavaan ääneen. Eli riittää vain, kun kosketamme ja puhumme. Niin kuin näin. Neutriino suurtehotilassa on varmaan poikittaisi. Oh, ne tulee! Jätkät! Kommunikaattorini ei näköjään toimi kunnolla. Tervetuloa kotiin, Baitsut ja Friidut! Mitäs te täällä duunaatte? Liikaa TV:tä. Onnitteluni, Billy. Olet rakentanut kommunikaattorin ja kytkenyt sen komentokeskuksen siirtimen taajuudelle. Oikein säädettynä se siirtää teidät hätätapauksissa tänne. Mutta ennen kuin Alfa on ohjelmoinut sitä hieman lisää, se toimii kaksisuuntaisena viestimenä komentokeskuksen ja teidän välillänne, missä ikinä olettekin. Helppo nakki!
pisteetkin vai palaut... Oh-oh! Vaikka tämä pönttipäivä on minun tielle! Näyttää hyvältä! Oikein ohjelmoitunut se lentää maapallolle! Jaa, vaan aikaa onko laskeutumispaikassaan! Ja Finsterin hirviö vangitsee Power Rangerit ikiajoiksi aikapaimuun! Finster! Aikamekotin on valmis! Nyt on aika valita hirviö! Oh, lapsukaiset! Mitä näistä ihanan inhottavista oli, josta käytämme? Emme mitään niistä. Uusin luomukseni Bones sopii tehtävään kuin valettu. Parasta onkin! Hän on hirvittävän ruma, juuri mitä halusinkin. Kiitos, kuningattareni. Säädin hirviömaatin täydelle teholle. Tämän edessä Power Rangersit ovat avuttomia. Olen Bones, palveluksessanne. Ehkä tehon olisi pitänyt olla alhaisempi. No niin, taliaivot. Nyt lähetämme aikakoneen. Eikä enää mitään tumpulointia. Haluan tuhota Power Rangerit lopullisesti. Haluatte siis, että laukaisen sen? Joo! Tietenkin teidän ilkeytenne. Väännän vain tästä vivusta. Oi ei, toivottavasti se tietää mitä tekee. Valmiina! Tulta! Jipiä! Missä se oikein on? Haluan saada ne Power Maakarit aikapoimuuni! Tuossa se on! Lähettänyt laitteen avaamaan aikalukon. Savisotulit kokoontuvat kaupungin liepeille. Selvittäkää niiden aikeet, niin minä analysoin aikakojeen. Mennään! Mä en tajuu, mitä ne täällä tekee. En tiedä, mutta paras järjä pitää niitä silmällä. Se ei taida nyt enää olla mahdollista. Pelissä tähän täydellinen piilo. Oli vielä 10 sekuntia sitten. Kaverit pitää morfautua! Ei! Zordunhan sanoi, että me ei saada turhaan turvautua uusiin voimimme. Mennään! Oh!
kauppaa. Pelottaa. Mut kyllä mä pystyn. Vili tarvitsee mua. Muuti meni! Toi oli morfastista, Trini. Kiitti, Billy. Entäs muut? Ne on pulassa. Meidän pitää mennä alas auttaa niitä. Mennään. Morjesta, Linko! Nyt! Jack! Onnitteluni Power Rangers! Hoitelitte Savisoturit esimerkillisesti. Ja erilliset onnitteluni sinulle, Twin, kun voitit velkosi hädän hetkellä. Pysykää vielä aluillanne. Tutkamme ovat havainneet uuden uhan. Rita on lähettänyt Bones-nimisen olion huvipuistoon. Se laukoo energiaa salamoita silmistään ja hyppää vihkiä välimatkoja. Se pystyy myös tekemään itsensä näkymättömäksi. Se luultavasti kontrolloi aikakojetta. Nyt ei ole hetkeäkään hukattavissa. On aika morfautua. Mastodontti! Liskalintu! Triceratops! Sapelihammas tiikeri! Tyrannosaurus! Ai! Heija! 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 Power Rangers! Yeah! Ovarina on hyvä päätä! Kaikki aika morfua! Oh, tosi outoa. Hei, missä me oikein ollaan? Varko! Voima-aset esiin! Vauhti! Eiköhän se tällä hoidu? Enempä on outo paikka! Oi, veljet! Nyt räjäytän aikakojen ja jätän heidät satimeen! No niin, minä vauhtia! Sinä muistit tulitikot, etkö muistanutkin? Kielsin unohtamasta niitä! Tässähän ne ovatkin! No niin, pidä se nyt paikallaan, jotta saatiin syttymään! Näin! Oi veljet, nyt! Jee! Oi veljet! Jason, katso! Seis! Hei! Tuotkaa se! Asiaa! Ah!
Käytä dinosaur tehoa! Tuota mä kutsun tehoks! Nyt jätille köniin! Wow, morfista! Dinosaur teho päälle! Supersankaria pelasti kaupungin puisto joltain zombilta. Ja ne nimittivät itseään Power Rangers. Siitä puheen ollen kommunikaattorimme toimivat jälleen. Kiitos Zordonin ja Alphan. Mietsi. Siis siirto- ja viestiyhteys komentokeskukseen toimii? Totta kai. Tää on niin esikö koko. Aini ja Trini, olen sinulle ikuisesti kiitollinen siitä, kun autoit minua tänään. Joo. Se, miten sä kiipesit sinne kalliolle, oli morfastista. On kai todella niin, että ihminen huomaa vasta pakon edessä, mihin pystyy. Toivottavasti jatkossakin luotan yhtä lujasti itseen. Näyttää siltä, että olet voittanut korkean paikan kammasi. Zack!